Kiitoksia myötämielisestä suhtautumisesta kumpuukkia kohtaan. Minähän olen täällä pyynnöstä, eikä väkistä. No joka tapauksessa niin Mikko Jylän kotipaikka on tästä kun harvilla piirellä, niin se on niin kuin etäisin paikka, mitä nämä yhden paikat on. Anna vaan vähän roiskahtaa varpaille, kun ovat mulle on niin Thank you.
kappaleen. Toi kyllä koota painaa antaa kymppipäintä tahtia. Onneksi olkoon. Ja sitten siirrytään miestä tuohon. Tässä oli erittäin nopea tasapaino.